Dan hoe sem svet, na tik spele. Nikola sem spel, nikoli spele sem. Yep. Bye. Kaj radi uvisati I kad filmat video. Tada je sjesa ko vien dius veit. Päivä sjesa austinjas. Kauan sä pääsit sen mikrofonit. Vai sitaan sitten. Retset. Uunan. Te kaukuri rekustaan. Tein triisaan saunomini. Retset. Pääsikö te sjes? Säkö yset? Ne. Just retset. Just retset. Vissi kun ne tietyille. Sitten ei patsari kunnes. Ja tuli,